Vihreä vatainen maukkain. Vitsit. Oli kyllä Suomen kolmas maali lähellä, kun kiekko putoaa jälleen jäähän, niin Suomen kakkosylmä on nyt jäällä. Jussi Jokinen pelaa nyt viivaa yhdessä Sami Salon kanssa, koska Aaltonen on kokoonpanosta sivussa. Jokinen, Sakari Salminen myös ja Petri Kotila tässä ylivoimassa Salon ja Jussi Jokisen kanssa. Salon kova laukaus ja hienoa maskia tekemässä on ollut Jokinen ja sitten suomalaispelaaja Sakari Salminen ottaa kampituksesta 2 minuuttia. Siinä oli hyvä yritys kyllä. Sami Salo on loistava laukaus keskeltä, on se keskellä, niin siitä pitää ampua. Nyt on suma Olli Jokesta haltuun. Mennään tasavajalla sitten tässä reilun minuutin verran. Salminen istumaan 2 minuuttia. Tässä hidastus äskeisestä. Ja mistä tämä rangaistus tulee? Tolle sen osaa hyvin heittäytyä tuossa. Kyllä. Pikkasen mailla tulee siihen, niin. Mutta hyvä, jos on tarkka linja. No sitten tasavajalla, kuten tiedetään, jatketaan seuraavan minuutin verran. Sellainen pelaa kiekon keskialueella, luistelee itse perään. Tuollakseen näyttää Haukinen, että kierretään toiselle puolelle. Siellä ei suomalaiset pelaaja karvaamassa ole tulossa. Hores. Selänne Granlund. Vatanen Timonen. Siinä Suomen nelikon tätä erikoistilannetta läpi pelaamaan. Oden. Vatanen takoaa häntä. Ottaa tyylikkäästi vauhdin pois. Timonen tukee totta kai pakkia siellä Suomen maalin takana. Selänne kulmaukseen. Ja nyt tämä sopii kyllä Granlund Selänne kaksikolle, koska tilaa jäällä tällä hetkellä riittää. Timonen. Miksei Vataselle ja Timoselle puisteluvoimainen pakkipari Suomalle jäällä. Siinä kuitenkin Granlund menettää nyt vauhdissa kiekon. Norja on vaihtamassa. Eteenpäin lähtee Patrick Thoreseen. Ja kyllä norjalaisiakin kannattaa tässä nyt erittäin tarkasti pitää silmällä. Zuccarello on myös jäällä. Thoreseen menettää tasapainonsa. Kiekko näin Vataselle. Korpikoski on tullut jo sisään. Ampuu ranteella terävästi vasemmalta hiukan ohi. Toisella puolella Tuomo Ruutu. Poppiva kiekko ei. Korpikosken lapaan jää. Ja norjalaisista tuore sen jälleen rauhoittaa ja hetken kuluttua Norjan ylivoima lähtee liikkeelle. Suomi vaihtaa jo alivoiman pelaajat jäälle. Siinä on tullut Pihlström alivoimaa pelaamaan niin Tuomo Ruudun kanssa. Hyvin katkaisee Suomi tuon kiekon sisään tuonne. Ja katsokaa Pihlströmin lähtönopeutta jälleen vasemmalta. Tuttu terävä liike on Pihlströmillä heti alkuhetkillä havaittavissa myös tässä olympiaturnauksessa. Ja sen jälkeen juuri noin kiinni kuin takiainen vain norjalaispelaajaan. Kukkosen purku jää norjalaispelaajaan. Väänänen kuitenkin onnistuu laidan kautta. Ja 5 minuuttia Suomella alivoimaa jäljellä. Hyvä alivoimapeli tässä vaiheessa. Wilströmiltä loistava luistelu ja kova työtä siellä. Sitten tulee Norjaa. Matis Aulin pantaa toiseen aaltoon. Lehtonen torjuu. Morten Askampuu kyllä tosi hyvin. Lehtonen nähnyt hienosti kiekot ja erittäin varmasti on aloittanut kyllä kärppä Suomen maalilla. Siinä on tasapainoinen esitys kyllä. Ei ole montaa tullut, mutta kaikki on otettu hyvin kiinni ja tässä nähdään tämä askipesä. Aloitus Suomen puolustusalueelle. Olle Jokinen kyyristyy aloitukseen. Vastassaan Morten Ask. Kukkonen Väänänen pakki pari Suomelta. Jori Lehterä pelaa myös alivoimaa. Oi oi oi, kun ampuu muuten Ossi kovaa suoraan tuonne Norjan vaihtoaitioon. Ja tuossa vaihtopenkkien välissä, kun on reporteri, niin menee muuten vain hiukan hänen ohi. Siellä muuten osuu johonkin norjalaista toimitsijaan. Onneksi ei mitään pahempaa siellä käy. Toi Juhansson myös katsoo, että kävikö pahasti. Menikö kännykkä? Joo, suurin huolenaihe tänä päivänä. 15 sekuntia ja Norja saa vielä pakkopelin käyntiin. Zuccarello antaa molempille viereen. Takaisin Zuccarellolle. Suomalaispelaaja luistimista Ossi Väänäsen luistimista kiekko kulmaukseen. Viimeisen sekunnin kestäkää nyt tämä. Alivoima tästä. Vielä veto lähtee. Uhrautuvasti Lasse Heikkukkonen heittäytyy kiekon eteen ja edesauttaa sen, että Suomi selvittää tämän alivoiman. Paine jää vielä Suomen alueelle. Hienosti näkee Zuccarello maalin kulmalla kyttävän Schröderin. Häntä kiekko ei tavoita ja sitten jatketaan jälleen tasakentällisiin 5-5 vastaan. Mielenkiintoinen yksityiskohta. Matt Zuccarello siellä ylimpänä pakin paikalla ampumassa. Todennäköisesti hän ei ampu, vaan pyrkii siirtämään aina laitureille. Tai sivussa oleville kavereille suoraan syötä. Joo, Zuccarellon vahvuus missään tapauksessa ei ole puolustussuuntaan pelaaminen, että siitä Suomi pystyy tämän hyödyntämään, kun nyt tulee Granlund vasemmalla, terve laukaus. Auki torjuu jälleen eteensä, sitten hakee Granlund selännettä suoralla syötöllä välittömästi maalin eteen. Pakertaan Sami Salolle. Salo keskelle Teemulle, Teemu jakaa Granlundille vasempaan laitaan. Markku nousee keskelle ja jälleen ampuu aivan oikein, koska 2 miestä suomalaisista on ajamassa kohti maalia. Niin ei muuta kuin kiekko vai sinne ja hakemaan karakiekkoja. Granlund pelannut ja aloittanut jälleen todella vahvasti. Nätti ja pientä yhteispeli siellä. Sami Salo antaa Teemulle siinä ja yhden pelaajan huijaus ja kiekko sivuun. Ja
saman tien maalille menoa, että hyvä suora viivassa kääntöpeliä keskialalla. Norjalainen jääkiekkoilu on kyllä mennyt tässä viime vuosien aikana roimasti eteenpäin. Roy Johansen yli 10 vuotta valmentanut Norjan maajoukkuetta ja kehitystä Norjan jääkiekossa on tapahtunut vuosi vuodelta. Ja hiljalleen myös Norjasta on murtautunut pelaajia Pohjois-Amerikkaan NHL. Ja tietysti Hermänä ja Timanttina tässä ryhmässä Zuccarello. Ja siinä Suomen valmennusjohto Erkka Westerlund tietysti toivoo, että pystyisi, niin kuin me kaikki toivomme, että Suomi pystyisi kirkastamaan Torinon olympiahopean tullaksi näissä Sochin olympiakisoissa. Taival on pitkä, mutta unelma, se täytyy olla ja se täytyy elää. Ja sitä unelmaa kohti tässä mennään tällä hetkellä todella hienossa myötätuulessa. Mustanmeren tuuli puhakaa nyt Leijonien niskaan ja 2-0 Suomi johtaa Norjaa Shaiba Arenalla. Kontiolla johtava kolmonen jäälle, Jussi Jokinen, Sakari Salminen laituri, Timonen, Vatanen, pakki, pari. Atse vaihdetaan pois, Röimaire kohtaa, hänen sijastaan kuitenkin aloitusvoiton Petri Kontiolaa vastaan. Vatanen, Timonen. Kyllä, nämä on NHL:ssä, tämä on mielenkiintoinen NHL:ssä, nämä ei ole ikinä pitkiä, kun se on tuosta punaviivan tuntumasta, mutta Euroopassa ne puhalletaan, koska pelitiivan takaa, niin pelitiivan takaa. Ja huomionarvoista tietysti tässä ottelussa on se, että pyöreitä tulee täyteen kahdelle suomalaispelaajalle. Tässä ottelussa Antti Biisterin, tämä pelaa tänään 100. maaottelunsa, ja Kimmo Timoselle tämä on 150. maaottelu, joten onnittelut herroille myös tästä saavutuksesta, kovia lukuja molemmille. Zuccarello katkaisi suomalaisen hyökkäyksen, sitten on ohi, ai, ja loistavasti Jussi Jokinen tulee ja pystyy katkaisemaan tuon norjalaissyötön, joka oli tarkoitettu siihen toiseen aaltoon. Hyvä backcheckaus Jussi Jokiselta kyllä, loistavasti tuli takaisin. Ja Zuccarellon ketju, näin voidaan puhua, on jälleen. Tämä väkkärä tulee, kun toimittaa ja kuljettaa kiekon Suomen puolustusalueelle. Zuccarello antaa sitten viivaan, ja nyt Odegaard hakee laukausta sen jälkeen siihen keskelle. Kiekko käy keskialueen puolella ja tästä paitsi jo osoitus kuitenkin siitä, että tämä Tooreseen Olli Zuccarello ketju on huomion arvoinen siitä, että ei sille kyllä liikaa aika mahdollisuuksia pidä antaa. Kyllä. Tässä nähdään Jussi Jokinen, hän tulee täyttä vauhtia, pitkä maila siellä ja todennäköisesti Norjan parhaan maalipaikan esti siinä. Ja varmasti oppia siitä ensimmäisestä pelistä, koska Jokinen vastaavassa tilanteessa otti vähän löysästi ja Itävalta onnistui rokottamaan. Toinen peli, nyt on virheistä opittu, uusi lataus ja Jokinen hoiti todella tyylikkäästi tuon äskeisen. Kyllä. Norja pommittaa kiekon Suomen puolustusalueelle sisään. Norten Ask häviää kamppailun. Vähän jääkiekkoja keskialoja, mutta nyt on puolia toisin. Nyt on Norjalla muuten 6 pelaajaa jäällä, siitä on tulossa Norjalle väärästä vaihdosta rangaistus. Mutta oli myös 6 pelaajaa jäällä. Kyllä oli, mutta eivät huomanneet sitä ja puhaltikin paitsi. Oli Jokisen saalta tässä olympiaturnauksessa. 2 syöttöpistettä, Korpikosken maaliin myös Jokinen syöttäjäksi, toinen syöttäjä totta kai Olli Määttä. Aloitus keskialueelta. Lehterää vastaan Bastianseen. Ja tämäkin aloituksen Lehterää häviää. Norja on ollut edelleen alleviivaan sitä todella hyvä aloituksessa tässä ottelun avauserässä. Laukaukset Suomi 12, Norja 5 tässä vaiheessa kamppailua. Lehtonen Kiepärändi. Hauska potku sieltä kärpällä, kun oli kiekko ihan laidassa, niin hän potkasi kiekon. Ja hyvä katko siitä Lasse Kukkoselta, norjalaiset pelaaja on vedetty jään pintaan. Siitä ei rangaistusta tule. Pohjois. Täytyy muistaa, että juuri tämä Zuccarellon ketju pelaa kyllä valtavan paljon Norjan joukkueesta. Yli 23 minuuttia taisi Zuccarellon jää-aika olla tuossa avauspelistä. Eli tiettyjä pelaajia Roy Johansen joutuu kuormittamaan etenkin näitä huippumaita niin kuin Suomi vastaan. Salon avaus. Jälleen norjalaiset saavat mailla väliin, niinpä vähän vauhti jälleen tästä suomalaisyökkäyksestä katkeaa siihen, mutta erinomaisesti Barkov ottaa kiekon uudelleen Granun, siellä ne tulee auttamaan. Siinä Barkoville, Barkov Granunille, ja kyllä tämä Suomen ykkönen, kyllä se pelaa vain kauniisti. Tilanne kuin tilanne, niin aina saadaan peliväline omalle joukkueelle. Nyt Roy Mark vasemmalta sisään, edessä on Salo, ja Salon osuu myös laukaus. Barkov
käynnistää nopeasti Granlundille, Selänne polkee keskelle, yrittää kaunista lättyä siitä Teemulle, jatkaa Granlund Selänne kulmauksessa Markovin kanssa. Markov suojaa kiekkoa, mutta tässä Norja on hyvä ja laita pelissä, he tulevat päälle kyllä sähikäisen lailla. Markov häntä vastaan Jaakokseen pelaamassa, Selänne toiseen autoon, sieltä nousee sisään Jussi Jokinen. Jokinen kiertää tällä hetkellä Norja maalia, viivalta löytyy Vatanen ja kohta lähtee varmasti Vatasen laukaus. Selänne tekee tällä hetkellä siellä maskia, levitys Timoselle. Sisään on tullut myös Kontiola, joten Suomi on vaihtamassa hiljalle ja Kontiola johtama kolmosen. Laidoilla Salminen, Jussi Jokinen ja kiekko Suomen puolustukseen. Timonen, Vatanen. Kyllä aikamoisen puristukseen ja kiekko suoraan Zuccarellon lapaan. Aiko siinä nyt tulee paikka ja norjalaislaukaus laukoina on Kooreseen. Vähän ihmeellisesti sinne. Keskialueella pitää olla huolellinen tuossa oman sinisen ja punaisen välissä, että Norja kääntää siinä nopeasti. Ne on vähän tiiviimpänä siinä, nyt vähän ylempää ottaa kiinni. Ja just tämä nimenomaan heidän ykköskenttänsä, niin Zuccarello, Olin ja Kooreseen, niin he ovat loistavia löytämään paikaksi. Ja se lähtee siitä, että Timonen ei yksinkertaisesti löydä syöttölinjaa eikä tiedä mihin kiekko laittaa, vaikea syöttö pakille siihen viereen. Joo, Vatanen tiesi, että hän saa, mutta hän vähän huonosti otti sen siinä ja... Onko Ossin pienet terveiset siinä norjalaisilla? Ai santa, ei tullut jäähy. Siinä Suomi selviää tilanteesta tosiaan ilman jäähyä. 3.39 pelaamatta ottelun avauserää. Suomi ottaa 2-0 upeasti Selänteen Torennikosken maaleilla. Vatanen, Lehtonen, syöttäjät ensimmäiseen, Jokinen määttä toiseen. Norja voittaa jälleen aloituksen. Hyökkäys alueella kun ollaan. Sieltä pyöritetään Moretten Askille, joka tätä nykyään Vålerengassa pelaa. Pitkään tietysti muistetaan mies myös Ruotsin liigasta sekä Saksassa on kiekko-oppia hakenut Moretten Ask. Kokeneita norjalaiset pelaajia. Lepistö ottaa sen jälkeen kiekon haltuunsa, laittaa ränniin. Hienosti Korpikoski kyllä rouhii siinä oman äijä pois niin, että kiekkon keskialueelle Norja kuitenkin saa ja tekee tässä nyt aloitteen jälleen Jonas Kolös. Mats Roselli Olsen ruutu ja Korpikoski karvaavat nyt kahdelta ylhäältään kiinni. Jokinen sentteri keskialueella, ruutu sitoo mailan ja Jokinen saa kovan töitin siinä keskialueella. Tarkkana saa Norjan kanssa olla näissä. Pomarov on tullut sisään, se tiedetään, että Leo ei kyllä tätä peliä kaida yhtään ja hakee siinä valtavaa niittiä Toorsenin keskialueella, kun Lehterä kiekko tässä ja ampuu häkkiin! Kaikki menee! Näin se vain on sanottava, kaikki menee nyt Lars Haugenin selän taakse ja seuraava suomalaismaali on tosiasia. Maalin tekee Sibir Novosibirskia, pelaaja ja seuraajoukkueen edustava suomalainen Jori Lehterä ja lukemat ovat jo 3-0 ja jokohan riittää tässä vaiheessa Haugenille Norjan maalilla. Ei ihan näytä vielä, kyllä siellä coachi varmaan miettii kovasti Juhansen, mitä tekee tässä Ekstron Juhansen, mutta tää lähti keskialueen meletyksestä Tolletseen, tässä nähdään luvattoman helposti siniviivalta ranteella, niin kyllä se on. Se ei ole niin kuin... Se on täysin kyllä veskarin torjuttavissa tuo maali. Ei tällä tasolla pitää torjua, että sanotaan, että sinäkin ja minäkin torjusimme. Oikeastaan lähti siitä, että Komaro meni päämäärätietoisesti taklaamaan Tollakseen ja joka sitten heitti vaan tuommoisen irtokiekon keskelle ja Lehterä nappasi sen siitä. Ja maalin tekijä Jori Lehterä nelosketjun sentteriksi laidalta, siis tähän otteluun siirretty 42. maaottelua pelaava suomalaisyökkäjä, joka iskee kuudennen maalinsa. Ja tästä jälleen sitten tuollaisen pienen norjalais otteenkin jälkeen toivottavasti Suomi saa uutta virtaa. 13 laukausta Suomella Norjan viitta vastaan, mutta maalit, ne ovat tietysti tärkeimmät. Suomi tehnyt tässä turnauksessa jo 11 osumaa ja Jori Lehterä myös merkitään näin maalintekijä sarakkeeseen. Zuccarello, nyt on tilaa keskeltä, laukaus lähtee, Lehtonen torjuu eteensä, sen jälkeen Väättä siivoaa kiekko ränniin. Zuccarellolle jälleen painottomalle puolelle, kiekko tulee, siellä nyt Ossi Väninen hänen edessään, Määttä eteenpäin, puolustus sinisen yli kiekko Markoville, Marko laittaa jarrut kiinni, kiekko ränniin, tavoittelee Granlundia, siihen pääsee Tolakseen väliin, Selänne kuitenkin karvaa kiekon, hänellä vastaan Hoolosille, Hoolos pyrkii tuomaan pelivälineen omalta alueelta ulos, onnistuu tässä, Matti Souli, Salo on Suomen puolustuksessa nyt Määtän kanssa, eli Suomen
Kakkospakkipari on kokonaisuudessaan jäällä. Markov pystynosto, paine pois Suomen alueelta ja hiljalleen Suomi vaihtaa Kontiola, Jokinen, Salminen kolmikon jäälle. Norjalla kyllä yritystä tässä on kiekolliseen pelaamiseen myös. Bonsaaksen Kontiolaa Suomen alueelta rauhoittaa Timoselle. Ilkeästi vaan kiekko pomppailee Timosen lavasta. Vatanen on vähän vaikeuksissa siinä kahden norjalaispelaajan kanssa. Mitä vaikeuksissa ole? Tyylikkäästi tulee Kontiola. Sitten Jussi Jokinen. Kontiola ajaa kohti maalia. Norjalaispelaajan mailasta kiekko pomppaa toiselle puolelle. Sakari Salminen on siellä takakarvaa norjalaisista Christian Forsbergia. Jokinen ottaa viimeistään vauhdit, sitten puristaa appelsiinista mehut. Ja Vatanen ottaa kiekon. Timonen takaisin Vataselle. Jälleen katsotaan mihin syöttö tulee. Kontiola hyvä yhden kosketuksen jatko Jokiselle. Hyökkäysalueella Kontiola menee itse turmaukseen. Häntä vastaan pelaamassa Päärovis Gröden. Ja viimeistä minuuttia mennään jo täyttä häkää. Jokinen olisi saanut siitä kiekon ja varmasti kääntynyt nopeasti kohti maalia. Suomi voi olla kyllä enemmän kuin tyytyväinen, ainakin tuloksellisesti tähän ottelun avauserään. Hietanen, Lepistö, avaus oli Jokinen, kiekko päätyy ja viimeiset sekunnit kuluvat tästä komeasta Suomen 3-0 johdosta Norjaa vastaan ja avauserästä. Ei mitään hätää, Lepistö alakerrassa rauhoittaa ja hetken kuluttua lähdetään sitten viettämään ensimmäistä erätaukoa. Hietanen nostaa vielä sinne keskelle puolustukseen ja summeri päästää Norjan piinasta. Vau, 3 maalia, Selänne, Korpikoski, Lehterä ja 3-0.